tuosta Joosefista vähän katsella. Jaakobilla oli 13 lasta ja tämä Joosef, joka oli, niin sanotaan, että Israel rakasti enemmän Joosefia kuin kaikkia muita lapsiansa. Sen takia yleensä puhutaan, että on 12 lasta, mutta kun siellä oli tämä Dina tyttö myös, niin hän oli 13. Ja tämä, että Joosef rakasti Joosefia enemmän, se johtui siitä, koska Joosefilla oli äitiinsä semmoinen suhde, Jaakob, joka rakasti enemmän Raakelia. Ja sillä hän oli useammasta äidistä tullut näitä lapsia. Ja Raakeli oli niin kuin Jaakobille semmoinen rakkain äiti. Ja siellä Laapanin tykönä, kun hän oli, niin siellä se Laapan antoi monenlaisia niin kuin vääriä palkkoja tavallaan. Ja antoi ensinnäkin sen Lean, josta sanotaan, että oli sumeasilmäinen, mutta siitäkin tuli monta lasta. Ja tämä Raakeli oli sen niin kuin semmoinen paras ja rakastettu vaimo, mitä hän niin kuin halusikin. Veljensä näkivät, että hän rakasti enemmän Joosefia kuin muita. Ja isänsä lähettää tämä katsoo veljiä, kun oli paimenessa siellä. Niin lähetti kattoon, että kuinka ne veljet siellä paimenessa on, ja eihän se sopinut vanhemmille veljille, että nuorempi tulee sinne vanhempia veljiä kattoo ja neuvoon. Mutta tämähän siinä oli se suurin vihanaihe, mitä vanhemmat veljet vihasivat, että se oli unen nähnyt. Näki, että hänen lyhteensä oli keskellä ja muut sitten tulee kumartamaan. Ja sehän ei käy päinsä, että nuorempi hallitsee vanhempia. Ne ajatteli, että annetaan vähän semmoista porukkahengessä siinä, että nuoremmalle vähän, että ei se tälläin mene. No sitten Joosef näkee vielä toisen unen ja sanotaan, että aurinko, kuu ja 12 tähteä kumartavat minua. Joosef kertoo veljillensä sen, että aurinko, kuu ja 11 tähteä kumartavat minua. Ja se oli liikaa. Se oli liikaa veljille, että voi noin sanoa, että isä ja äiti ja mekö tulemme kumartamaan sinua. Ei tule kysymykseenkään, että ja kysymys oli pelkästään unesta. Mutta Joosef ei selitä sitä, mutta silti ne ymmärtää sen unen, että noin niin me tulemme kumartamaan ja sitten isä ja äiti. Kun hän saneli isällensä ja veljillensä, nuutteli hänen isänsä häntä ja sanoi hänelle, miksi uni, mikä uni se on, kuin sinä nähnyt olet, pitääkö minun ja sinun äitis ja veljes tuleman ja kumartaman.
meitä sinun edessäsi maahan. Kyllä ne selitti hyvin. Osas ne ymmärtää unien selityksen, että siinä oli jo jotain luontaista taitoa siinä ja semmoista yliluonnollista lahjaa, että ne pystyvät selittämään sen. Sitten siinä käy niin, että isänsä lähettää ne sinne niin kuin se oli, mutta kuitenkin sinne ne oli paimenessa ja ne tulee sinne sen kaivon tykön ja veljet oli kiukkua täynnä, että laitetaan se sinne kaivoon ja jotkut veljistä sanoi, että tapetaan se. Jotkut sanoi, että ei, koska siinähän veljillä oli sekin, että kuka on esikoinen, hän on vastuussa niin kuin isälleensä aina niistä tapahtumista. Ja sitten ne huomaa, että sieltä tulee tämä midjanilaiset. Sanotaan, istuivat he syömään, ja kun he nostivat silmänsä, katselivat, niin katso, ismaelilaisten joukko tuli Gileadista, ja heidän kameleensa kannatus oli Styrax, Mastix, Ladadum, ja vaelsivat viemään niitä alas Egyptiin. Niin sanoi Juuda veljillensä, mitä me siitä hyödymme, että me murhaamme veljemme, salaamme hänen verensä, tulkaa myykäämme ismaelilaisille. Älkäämme satuttako käsiämme häneen, sillä hän on meidän veljemme ja lihamme. Ja he kuulivat häntä. Joo, niin ne myyvät sen. Ottivat Joosefin hameen, tappoivat kauriin, tahdasivat hameen vereen, lähettivät sen kirjavan hameen, antoivat kantaa isällensä ja sanoivat, tämän me löysimme, tunnustele, jos tämä on poikas hame taikka ei. Toi hameen valmistuksestakin tuossa ennemmin puhuttiin, että ne naiset oli valmistaneet sen ja kutoneet ja tehneet semmoisen kauniin hameen Joosefille ja se oli vähän semmoinen niin kuin puku, joka oli kaunis ja se ei sitten niin kuin, se oli vähän niin kuin semmoinen ylhäinen sitten tuommoinen nuori poika, joka oli puettu, niin sehän teki semmoisen vaikutelman, että ei tänne tulla niin kuin määräileen eikä pomotteleen, että nyt ne myivät sen sitten tosiaan sinne Egyptiin. Siellä Egyptissä Joosef vietiin Potifaarin Faaraon kamaripalvelijan huovinhaltija osti hänen ismaelilaisilta, jotka hänet sinne alas vieneet olivat, ja Herra oli Joosefin kanssa, ja hän oli onnellinen mies, ja oli isäntäänsä egyptiläisen huoneessa. Tämä on muuten tärkeä tieto, ja tässä samaisessa luvussa on 3 kertaa mainitaan, että Joosef oli onnellinen, ja Herra oli hänen kanssansa. Sitten mainitaan, että siitä ajasta että kun hän oli pannet tänne huoneensa haltijaksi, kaiken tavaransa päälle siunasi Herra sen egyptiläisen huoneen Joosefin tähden, ja Herra siunasi. Siunaus oli hänen kaikissa niissä, jotka hänen kotona ja kedolla olivat. Oikeastaan tässä on 4 kertaa tämä sanottu, että Herra oli hänen kanssansa ja oli onnellinen. No sitten siellä käy se, että Joosef laitetaan vääryyden tähden vankeuteen. Ja
siellä vankeudessa Joosef kun on, niin Joosefilla oli tämmöinen unien selittämisen lahja. Siellä oli tämmöinen juomanlaskija ja leipoja, joka näki unta. Ja toisen hän selittää sille juomanlaskijalle, että sä pääset takaisin siihen samaan virkaan, mikä hän on kuninkaan tykönä ollut. Ja toinen selittää taas sen unen, että hän oli leipurina ja siitä ne asiat. Ja Joosef selittää, että 3 päivän päästä sinut hirtetään. Ja se tuli tapahtumaan niin, ja sitten tämä juomanlaskijalle, tämä Joosefi sanoi, että muista minua, kun tulet sinne Egyptin kuninkaan tykön. Ja eihän se muistanut sitä siellä. Joosefi oli syyttömästi vankeudessa. Mutta sitten kun tämä Faarao näkee 2 unta, toinen on seitsemän lihavaa lehmää ja sitten viljosta näkee niitä 7 tähkäpäätä. Ja siinä vaiheessa muistaa tämä juomanlaskija, että onhan siellä vankeudessa semmoinen, kun ei nämä tietäjät ja noidat pystynyt sitä selittämään. Tämmöinen kuin Joosef, joka on otettu vangiksi tuolta toisesta maasta, ja että silloin selitys, että se on aina ennenkin selittänyt. Ja sitten se kiiruusti haetaan sieltä. Selittää 7 lihavaa vuotta ja 7 laihaa vuotta, kuten varmasti kaikki tietääkin sen. Joosef asetetaan kaiken Faaraon tavaroiden johtajaksi ja se rupeaa niitä varastoimaan tätä ruokatavaraa, viljaa. Ja oli 7 hyvää vuotta mennyt ja sitten tulee ne huonot vuodet. Sitten Jaakob näki olevan jyviä myydä Egyptissä. Se lähettää sinne poikansa. Ja Joosef tuntee veljensä, mutta eivät nämä veljet ei tunne Joosefia. Siksi toiseksi Joosef puhuu siinä vaiheessa Egyptin kieltä ja oli laittanut tietysti tämmöisen kuninkaallisen vaatetuksen ja valtava sotajoukon johtajana, että hän näytti itsensä siinä kunniassa, mikä hänellä siinä maassa oli. Ei niille voinut tulla mieleenkään, että se Joosefi olisi. Joosef oli korotettu siihen virkaan, tulee hakea ruokaa. Ja Joosef sanoo heille, sepä se on, kuin minä olen teille puhunut, sanoen vakoojat te olette. Siinä teitä pitää koeteltavan, niin totta kuin Faarao elää. Ei teidän pidä täältä pääsemään, jollei teidän nuorin veljenne tule tänne. Nimittäin Benjami oli Joosefin veli samasta äidistä, joka oli Raakel. Ja hänellä oli ikävä tietysti nuorempaa veljeä, että kun se oli kotiin jätetty. Ja sitten meillä tulee se toinen reissu. Siinä Joosef vie sitten ne syömään sinne tämän ensimmäisen reissun aikaa ja juhlalliset ruokailut. Ja sitten kun Joosef asettaa ne istumajärjestyksen sinne jokainen, että mitkä menee, Ruuben, Siimon, Leevi, Juuda, Dan ja niin edelleen, niin se jättää yhden tyhjän penkin väliin siihen kohtaan, missä tämä Joosefin kohta on. Että siihen tuleekin tyhjä kohta ja kaikki on ikäjärjestyksessä. Ja
ne ihmettelee sitä, että onpas erikoinen juttu, että niin se yksi pelistä, joka on, niin se puuttuu. Se oli semmoinen niin kuin käytännön osoitus, että he on myyneet sen Joosefin ja sen paikka on tyhjä siinä. Joosef on syömässä eri pöydässä ja välillä juttelee veljille tulkin välityksellä. Ja Joosefilla on valtava ikävä veljiä, mutta hän ei voi sitä ilmaista. Sen tähden hän menee sitten eri huoneeseen ja itkee siellä ja pesee kasvonsa ja tulee sitten muina miehinä siihen sitten taas syömään, jatkaa niin kuin ei mitään olisi tapahtunutkaan ja laskee veljet sitten kotio isänsä Jaakobin tykö. Sanoi, että tulkaa sitten seuraavan kerran Benjamini mukana. Seuraava kerta tulee sitten taas, kun on eväät syöty ja viljat on syöty. Ne tulee ja tuovat Benjaminin. Benjamini on mukana ja taas se laittaa ruokailun sinne ja kyselee, että kuinka teidän isänne jaksaa. Sitten kun se ottaakin sen Benjaminin siitä, että se jäisi sinne, niin ne veljet puolustaakin sitten tätä Benjaminia. Niiden elämä on muuttunut siitä, kun ne Joosefin myivät. Ne puolustaa tätä Benjaminia vahvasti. Yksi veljistä sanoi, että minä haluan olla vankeudessa, että emme voi lähteä isän tykö, jos ei tämä nuorimmainen tule tähän kuolee siihen ikävään, jos ei tämä ole. Tilanne oli muuttunut veljien suhteen. Sitten Joosef ilmoittaa itsensä. Hän alkaa itkeä niin kuin nuorena poikana, valtava huuto päällä, että sillä oli semmoinen pillittävä itku, että se kuului ihan sinne Egyptin kuninkaan kartanollekin, kun Joosef itki ja sitten sanoi, että minä olen teidän veljenne Joosef ja ei teidän tarvitse pelätä sitä, että hän niin kuin kostaisi mitenkään, että tulkaa tänne Goosenin maakuntaan ja että ottakaa isänne mukaan. Ja sitten niiden isänsä tuleekin ja yöpyy siellä Persepassa. Mutta tämä on se kertomus Joosefista, kuinka monenlaisiin vaikeuksiin hän joutui. Mutta johdatus oli siinä, että kuitenkin ne toteutui ne unet, mitä oli siihen ilmoitettu. Kiitos kun kuuntelit tämän videon.